Se oli tämän päivän kunto siinä. Vähän isompaa paikkaa näin. Missä mä voisin tän tehdä? Veera! No niin, nyt ollaan taas matkassa. Taas mennä. Minnes me tällä kertaa? Härmän huvivaltio. Huvivaltio? Overparkki. Overparkki. Ja me mennään vähän etukäteen katsomaan paikkoja sinne ja saatan varikolle. No, varmaan ei määrää mitkä laitetaan, mutta ei olla viimeisten joukossa, että sitten ruvetaan äänkämään bussia sinne mitkä ahtaisiin paikkoja. Nätti keli on, pilvetön taivas. Voi vitsi, kun pysyis tällaisena koko viikolla. On kyllä nähty. Ei mitään, katsellaan kuinka voidaan kuvata vaikka vähän sitä varikolta sitten kun saadaan systeemin pakettiin. Niin, jäi sanomatta toista, kun tuo kärpäinen tuli Vaasilta, niin mahtaa sitä ottaa kuulaa, kun se on äärimmäinen joutuu siitä, kun pääsee pois seuraava kerran bussista. On sitten matka lentää takaa. Aattele, jos silloin äiti ja isä odottaa. Ei tiedä. Ei tiedä. No niin, poveriin saavuttu. Katsotaan, mitkä päästä. Heti on kielletön ajosuunnan merkki. Ajamme ohi. Täällä on verejä kyllä kiinni. Joo. Ah, sieltä viisottiin. Heippa. Moikku. Saimme varikon kasaan. Tai en mä tiedä, mitä te olette kuvan. Minä tiedän. Mä tulin teidän jälkeen. Ai niin. Apua. Ei me kuvattu muuta kuin se, kun me lähdettiin tää. Noniin. Ei me muuta ole kuvattu. No te saatte varikon kasa. Saatiin. Löysitte sähköä, puunasitte kilpurin. Osittain löydettiin sähköä. Ja puunasitte kilpurin. Kyllä. Pussi on puunattu. Pussi on puunattu. No. Kyllä he hit. Kiitos ilmastoinnista. On. SVH Kauhajoki. Koskela Ollille. Ah, hyvä on. On. Himosen päälle. On lämmin. Oh, tätä kävi Anssikin karehtimassa pesuhäällä. Niin kävi. Väitti, että mä valehtelen. Meidän bussissa on kylmä. Sitten se oli 2 tuntia täällä. Joo, se ei lähtenyt mihinkään, kun huomasi. Ei, se piti tota niin. Kynnen jäljet on edelleen tuossa ovessa, kun se piti raahata ulos. Joo, oh, poistettiin. Joo. No, jatkamme. Odotamme Ville. Hän on töissä vielä. Kyllä. Totta se on kellonkin oikeaan aikaan. En ole. Kävimme katsomassa rataa. Käytiin. Mitä sä tuumaat siitä? On rata. Mä luulen niin. Vaikka hienosti paikkasitkin, niin mä luulen, että se ei oo tossa enää. On. Se on joustava. Ehkä lauantai ehtoina, niin se ei oo tossa. Se on joustava. Se on nyt. On se flexaapeli. Miks sä silleen huutanut? Mä en kehtaa huutaa sille, kun se kuvaa tuo sanoo. Janne sai jo huudottu teki tällainen. Älä mene törkkimään nyt sitä ennen! Tollain no ei saa. Ei saa törkkiä. Niin ei saa yhtään. Ei saa. Niin. Jaha, saatiinko me jotakin? Joo. Mitä me saatiin? Nippusideitä. Saatiinko me nippusideitä? Ihan niinku vissiin. Niin ja kato, pärissä viime olevia nippusideitä. Oh. Aikamoista tuuninkin. Niin kato, nyt saa pussata betoniin, niin kato on pärissä. Siis jos me nämä saadaan tänä viikonloppuna niin tuhlattua, niin mä uskon, että meillä loppuu kyllä mikistäkin lanka. Sitten me saatiin vähän juominkin. Kyllä, sitä Viroherkkukaupalta tuo kauppiasvaimoni otti ja hoiti homman. Niin kyllä. Ei ainakaan pitäisi olla pojilla nälkä. Kyllä, se on hyvä. Kuvataan muut kuvaa. Eli crossvlogataan. Mihin te kuvaatte? Kuvataan Tuujuuppiin. YouTubeen. No me ollaan livenä Tuujuupissa. Ai. Mikäs pörkkis teidän porukalla? Mitäs tässä? Katsotaan, että keli meni vähän huonoksi. No se on hetkellinen toivottavasti tänään. Toivotaan. Toivotaan, että huomenna kun asiat ratkeaa, niin olisi jotakin auringonpaisteen tyyppi. Ei. Mutta ei, mitä odotetaan. Huomisesta päivästä mukavaa. Vehkeet toimis ja ei saa taisi mitään. Jaa. Saatiin katsastuslappu. Tuliko meille vasta joku kehitysehdotus? Siis ihan vaan parannusehdotuksia. Ei ikään ollut, mutta tehdään. Ei. Mitään ei löytynyt semmoista, että pääsisi ajamaan.
Happo on siinä ja saatiin kupaa ja... Kyllä. Sen on vähän Rupesitko putsaamaan? Joo. Vähän tuolla hohottimen säiliöltä. Putsataan hohottimen säiliöltä. Vaikea saa sitä. Tuli pikkusen moitetta. Tai ei ehkä moitetta, mutta tämä olisi kiva, jos te putsaa. Joo. Hyvä. Putsi, putsi. Hei! OLP-tuotanto sponsoroi tämän reissun ja videon ja loppukauden myöskin. Tulee konepeltiin ja pysyy lakki päässä koko kesä tai kisa. Logo näette tässä videossa oikealla tai vasemmalla reunalla. Oikealla on se tilausnappi, niin varmaan pitää laittaa vasemmalle. Joo, näin. Tänne ollaan saavuttu. Kyllä. Vähän sataa vettä. Toivottavasti tänään sataakin vettä. Joo, tänään saa sataa ihan hyvinkin vettä. Ei ole mitään hätää, kunhan huomenna ei sada vettä. Niin. Joo. Millä fiiliksellä tähän viikonloppuun? Tällä on etukäteen. Ihan hyvällä. Ihan hyvällä. Paska varikko, jos mä nyt ihan suoraan sanon. Mutta ei kai tälle voi mitään tehdä. Tää on liian pieni. Mutta me siirrettiin fanituotemyynti sisälle. Joo. Siellä on ainakin kuivaa. Ja kai tässä videolla voi jo sanoa, että varikkoa tullaan rajoittamaan yleisömäärää. Joo, senkin takia. Tässä videossa. Sitä ei ole vielä julkistettu yleisölle tässä vaiheessa. Tämä kuiskalehti, paskamyrskyä. No. Turvallisuussyistä ei voida taata täällä enää turvallisuutta. Tää on nyt jo ahdasta. Täällä on tällainen kotoisa fiilis Teemun kanssa. Ollaan täällä ihan vierekkäin. Mä oon joskus kyllä sanonut, että mä en halua olla Teemun vieressä, kun toi diisseli aina, se tuulee tänne aina. Ei, mut me vahattiin auto ja bussi, niin saa helposti pestää pois. No te ette vahannut mun keuhkoja. Ei vaikka, täällä me pärjäillään. Kyllä. Me ollaan täällä tiiviisti täällä nurkassa. Kyllä tossa mahtuu hyvin kääntämäänkin. Joo. Näillä lähdetään, mennään ohjaajakokoukseen ja sulla on se uski kamera tuolla nyt ja kaikki. Joudut ottaa kahdella kameralla. Ai sillä niin ei. Kun joudut editoimaan kahdelta niin, kameralta. Niin, kyllä. Mut mä otan tän kameran vaikka sitten ohjaajakokouksen. Niin. Ota vaan. Näet, tää on kiva. Näette ohjaajakokouspaikan, joka on aika mage. No niin, potteriaku. Hei. Täällä ollaan huomenna. Täällä on lauantainen jatkopaikka. Tää on jo musiikki. Tää Rude vetää. Ja onneksi ei kuulu tässä. Sitten mennään. Ohjaaja kokoukseen seuraavana. Joo, se on tuolla jossain ylhäällä. Sameeta. Oletko sotkenut linssi? Ei. Mennäs. Täällä on makee mesta. Tsiikatkaas. Pikkusen isommalta. Sisään. Isommalta screeniltä. Täällä mennäänkö me Viitalakaan eturivi? Ollaan Mikon kanssa, ettei Mikko jännitä liikaa. Kunnon oppilaita. Kyllä. Welcome to first round of Gymnastics European Championship. We are in Finland. Welcome to in Finland. Jaha. Käytiin kuuntelemassa, mitä pitää tehdä. Ja täällähän savutuoksu tonne sisälle asti, niin mä tiesin, että täällä on Tomi hommissa. Kyllä. Äijä toi ruuat ja joutui itse vielä grillaamaan. Totta kai. Homma toimi. Tää nyt on hyvän näköistä lihaa. Kyllä, se on kunnon possua. Niin. Mistä on? Se on Viron herkkukaupasta. Ai. Vaimo on kauppias, niin tuo toimitti kunnon lihat meille. Täällä tuoksuu, kun on mitä Jere? Tässä on hyvät paikat, kun näkyy ja melkein maistaa. Kyllä.
millä fiiliksellä? Ei, hyvällä fiiliksellä. Ainakin osu äsken tosi hyvin toi viimeinen. Tänne montun pohjalle vaan pitää laittaa lisää vauhtia. Katsotaan, mä uskon, että se oli vaan siitä, että mä menin liian nopeasti käsijarrulle. Mut jos tuntuu siltä, että ei jaksa mennä sinne, niin nostetaan rajoitinta vielä sitten seuraaviin treeneihin. Mut katsotaan nyt vielä tää loppu. Mut todella hyvillä fiiliksellä. Kiva on. Kiva on, joo, kiva on. Perä on vielä kohtuu ehjä. Joo! Ei pahakaan. Ei. Se on ihan hyvä. Sä oot nyt kolme ajanut, neljä. Kolme. Ajo kolme, mä olin jo viivalla menossa neljänteen, mut sitten siellä... Sit siellä osuttiin betoniin joku. Joo. Mä kävin laittaa suudet, koska kello on nyt 8:55, niin me saadaan aina kaksi putkea ajaa. Joo. Niin mulla on nyt ihan uudet renkaat, eli mä kerkeen nyt 20 minuutissa vetää sen kaksi vetoa. Joo. Niin saadaan kunnon... Edelleen hyvä fiilis. Erittäin hyvä fiilis. Jaha. No saatana, kun Entry jäi välillä vähän vajaaksi ja ajattelin kokeilla metriä enemmän. Löytyy linja! Löytyykö linja? Joo. Siltä. Ei oo pojat kiire, pari tuntia. Joo. Mä ruvetaan nyt heti, niin ei tuu kiire. Kiva oli. Oli, nauratti vaan kun osu. No niin mäkin naurataan katsomassa, tai et nautit. Joo. Joo, täältä puuttuu vähän rautaa jo. Jaa, jaa. Tuosta puuttuu toinen puskuri. Voi vitsi, se meni pari senttiä ehkä liikaa. Ajeleks se ilman takavalle? Mutta muista, että sä varotit etukäteen. Joo, kyllä mä tiesin, että pyysit anteeksi etukäteen. Joo, ja pyysit nimenomaan anteeksi. Pyysin. Oho, se vähän sitten. Ei se mitään. Katsotaan, jaha. Liik. Nyt tuli vähän isompi näköjään. Joo, ei ollut ihan vaan nyt vähän oikosta. Ei, siellä on nää raudat, mitkä... Rauta osu tosta ja osu syyläni. Joo. No flektille ei ole väliä, mutta syyläri pitää ottaa irti ja katsoa. Lisää paperia. Lisää alas. Joo, mä... Se on mulla video. Ristää uvarat tuolta alhaalta latut poikes. Ei mahdu muuten tulemaan. Joo, ei se mitään. Korjataan. Siinä on vasemmalla vielä toinen, missä se latta kiinni. Teikö putsaatte sen eka? Katsotaan nyt saadaanko se hitsattu. Joo. Se huonoksi joo, kun se on päässyt terveksi, se on varmaan kärjestä päässyt kolkeen. Tää ei mennyt aivan niinku suunniteltiin, mutta lähellä olla. Mitä yrität? Lämmitätte sen ja vedän sen kaksi komponentti liimaa. Ja joo. Paikataan reijät parhaamme mukaan. Kyllä. Kovaa se. On se aika kovaa siihen tullut, kun lonkkaa. Tämä vekki täältä tulemahan nyt pois. Joo. Toi pitää saada tosta pois.
Melkein tää vekki täältä pois. Saadaan me tuo paistusäiliö veke. Saadaan me. Otetaan se pois. Hei. Laitetaan valmiiksi nimmareita, niin saa jakaa se laulassa. Pitää heittää sinne näitä valmiiksi. Sitten jäädä täällä varikolla ja joka puolella. Varoin, ettei tuu jännätuketta. Tänään voi tulla. Tai tänä viikonloppuna voi tulla. Kyllä. Mites Teemu? Kuinka sujuu? En oo vielä ajanut metriäkään radalla. Että mitä meillä... odotukset? No ei, kunhan nyt ei särki sautua. Lähetään nyt siitä liikkeelle. Saapa nähdä, epäilepää. Voi olla jotakin. No, kohta näkee. Tsemppiä ajat tuossa. Näit vaan aikaa. Ei tätä jaksa katsoa. Taitetaan jenkatanko, niin se tulee tohon astussa. Puuttuva osa löydetty ja paikalle hitsattu. Kyllä, pieniä. Onko hyvä sauma? On. Voidaanko vähän kuvata vähän lähempääkin vielä? On hyvä sauma. Ei se ollut akkasaumaa, mutta kyllä kiinni pysyy. Mä rupesin vääntää tätä suoraksi, kun mä olin hitsannut, niin rupes korjaan tää periksi. Tai nuo pehmyys tuolta. Varmaan pysyy. 19. Joo. Ei sä tänä jatumestireissulla vai onko se kenni? No, on mulla media, mutta kyllä mä niinku pyrin olemaan mahdollisimman vähän ainakaan niinku tekemässä mitään. Mä oon tossa mökillä rillain. Ollut oikein kivaa. Täytyy sanoa, että tulla ihan turisti. On todella rentoutta. Ei tarvitse paljon käestä. Kiva laittaa kättä taskuun, ostaa lippuja tulla vaan tänne. Ei tarvitse järjestää. Nimenomaan. Kyllä, siinä on se oma suola se järjestämisessäkin, mutta ihan kivaa välillä käydä vähän turistinakin. Vähän katsoa, miten oikeasti isossa maailmassa tehdään. Juuri näin. Mut on kiva. Aika alo. Vielä sano. Toi taka. Niin siis. Kosmeettisesti nipussa. Kyllä. Nää muutama nippusineet. Sinne tuli vähän maalistusta. Joo. Niin hyvä kuin parikkoolon suhteissa on. Kyllä. Nyt sit vaan toivotaan, että se riittäisi meille tänään. Huona, ei sullakaan syyläriä oo missään. Tunti suurin piirtein toisiin treeneihin. Joo, 50 minuuttia aikaa. Joo. Ja 40 minuuttia. Mutta nyt saatiin pitämään sillä liikuimolylla ja liimalla. Joo. Nyt ei vuoda. Tehdään sinne pari kikkaa. Ja pakko sitten yön aikana kaavio vaihtaa se. Koska ajohan menee nyt niin hyvin, että kaaviohan ollaan menossa. Joo. Mutta nyt vaan lajittelu ja täksipäivät sitten. Joo. Saadaan pitämään sen aikaa. Kyllä se näyttäisi nyt, että se toimii. Hyvä. Rosvakataan. Täältä turistina. En minä tiedä. Oon. Riittääkö koko ollut kiva? No, on ollut ja on ihan hienon näköistä. Tällä enää niinku katsojan roolissa niin on kyllä vitsi, että on hienon näköistä. Kiva päästä itse. No ehkä parempi, että mä nyt sitä mieltä, että nautitaan nyt tästä näin. Niin kuin tästä ohjelmasta. Välillä. Voisi välillä vähän ajaakin. Viime viikonloppuna kävin kyllä Silviä ajamassa. Että Hyvinkäällä sitten kaukana julkaisee tämän videon kuitenkin niin kuin ensi viikolla. Niin, mä ajan Hyvinkäällä Silviä. Ihan vaan teille. Mä en ole julkaissut sitä missään. Secret.
Sanonut, että siinä on vähän liukasta. Joo, eli, mä sain videon. Joo. Kunnan versio. Niin. Siit varottiin vähän se. Ihan jees. Auto toimii nyt. Ei tunnu vuotava. Mä otin vähän tonne persettä tonne ja sitten toi lähettäjä otti mun puskurin niin, että se nyt on tuolla jossain taas. Joo. Fiksaillaan seuraavaksi. Joo, ei tässä mitään. Metoja. Hyvä fiilis. Kiveksiä kutittaa. Olette niin kauniissa rivissä, niin kertokaa ne vähän fiiliksi. Siis on jotain hienoa. Mä tiedä. Miksi te olette monisanaisia ja ihan niin suuvuoro ei taas saa. Me ollaan lähellä kotona. Puhu ääneen, että kuuluu. Mikä? Ollaan lähellä kotua. Oot lähellä joutua. Meillä on tuleva lähihoitaja. Siinä tikkaa umpehen jo. Tuleva se on. On jo saatana. Se on jäänyt 10 vuotta vanhempi kuin sinä. Se olisi aika häiritsevää, jos ei se olisi jo valmistunut. Taina voi olla uudestaan. Niin, että joku käy saman koulun kahteen kertaan. Niinpä. Monet käy monta kertaa. No, monta vuotta saa. Lailla ikinä ole valmis, ainahan kehittyy. Mä oon ainakin omalla alallani niin jo aika valmis. Palkkakato on saavuttanut jo. Mitä paskaa, joka vuosi nousuu. Indeksi korotettu. 3%. 2,5%. Lasse tuuma, että mikä se sellainen on. Saanko ihan paljon näkynyt? Mulla on mikään noussut hetken. Ei oo pitkään aikaa noussut mikään. Mikä alkaa olla sen verran, ettei nouse enää. Tässä oli tuurinkin. Joo. Nimenomaan sitä. Pakappaa virta päälle. Jaha. No niin, mä tulin tänne taas vähän tuurailemaan. Niin. Pieni mainos, mitä meillä on verkkokaupassa. Meillä on verkkokaupassa kaikkia näitä käyrää, mustaa suoraa, värikästä käyrää, värikästä suoraa, pandoja kaikkea. Lasten pandoja tulee myöhemmin lisää. Nyt on noita, mä en tiedä tuleeko noin verkkokauppaan, mutta näitä lasten omia tulee. Sitten meillä on täällä tararkeja, ne ei ole verkkokaupassa. Niitä saa vaan kisapaikalla. Niitä saa vaan, ne on vaikea lähettää. Tölkkikuulerit ja popsoketit ja näitä on mennyt paljon. Onhan villelaseja on mennyt enemmän. Ei todella. Ne löytyy verkkokaupasta. Ja verkkokauppa-osoite on? kaukonikuskus.fi. Kyllä. Millaisia nää on? Miksi tässä on tällaisia muoveja? No, onko ne laminoita? Nää on jotain tällaisia. Ui. Siistejä. Laita ne sun hienot lasit päähän. Moi. Terve. Terve. Millä mielellä me lähdetään laitteluun? Hyvällä mielellä. Luottavaisella? Luottavaisella kyllä. Mä oon nyt sen verran hierottu, että kyllä mä onnistutaan. Kyllä. Eikö
nekin ollut ihan hyvän näköisiä? Oo, vitsi, noin on hienon näköinen. Oota, mä vähän suuntaan. Ai sä kuvaat siis mun laseja. Mä kysyin sulta, että oliko hyvän näköisiä vetoja. Oli, nekin niin. Hienon näköisiä. Mutta tuota... Ai, niin, mut lasit on hyvät, näyttää hyvälle. No, kyllä vedot oli hyvän näköisiä. No niin, hyvä. Aha. Terve! Terve! Vittu, täällä on porukka. Oh. Toi ihan täynnä toi meidän pilttu. Ehkä Peltola voi vaikuttaa siihen vähän, mutta... No se on vähän kuin Teemu Kalla tossa vierekkäin, mutta kyllä se jokaisella suomalaisella on pilttu ihan täynnä, kun mä kävin tuolla pyörimässä. Et kyllä siinä niinku ulkopaikkakuntalaiset saa olla ihan rauhassa. Mikäs täällä? Joo, kiva kun käy jengi. Nyt sitten pitäisi alkaa vetää pikkuhiljaa haalaria päälle. Joo, nyt olisi laitteut seuraavan. No täällä ei toimi sellainen, että katsellaan livestreamista, koska mennään viivalle. Kyllä se, siellä ollaan 10 vaille ja odottelemassa siellä jonossa. Joo, ja pitää olla. Joo. Tää yrittää tulla vähän lujempaa kuin noin viimeiset kaksi. Mikä tarvii nostella muuten? Ei nostella. Ei. Ei. Nyt mä oon itselle sanonut, että 7.5. Aku sanoi 8.5. Luotto on kova. Jos mä sanon 70, ei kun siis 80 sitten välistä. Ihan helposti joillain noista vedoista oli 80. Se, oli. Ei se ole semmoinen. Shooting to the perfection level here, you're going to get hurt for it. They're very unforgiving. They're not the nicest guys when it comes to the scoring. They will be pretty harsh all the way through here. Yeah, they certainly will be. I'm on the line next at Ville Kalkanen in this crazy Nissan 200SX S14. 1.5 JZ underneath the bonnet, 760 horsepower. Comes off the line now. He has been a wild card here before the Drift Masters European Championship, so he knows the ropes when he gets deep into the wall, and that's upset the line once again. A lot of these drivers now, Dave, what has changed for these guys? Is it the confidence? Is it the nerves? What has happened? Because we haven't seen an accident on track for quite a few hours now, and now all of a sudden we've had three or four drivers in the wall, one after the other. He gets to that final outside zone, drags what's left of the back end of that car along the wall, and finishes up the run. What I'm going to do is these guys would have been used to at the end of... I know that sounds like a very minor thing to happen. No, yeah. But if the tarmac cools down, it's not, you know, getting that stickiness from your tires the same way it was. Just the fact that we've watched... That's one theory, Ian. Yeah. I've got a second. Yeah. A little bit of overdriving. Yeah. You know, being a bit smooth in practice and thinking, oh, I've got to be unbelievable now in qualifying, and pushing that little bit too much and hitting the wall. So yeah. You can take the pick of either of those if you're at home, and both of them could be completely wrong. But I think that's playing into it, because we weren't noticing this level of... Or it's the track temperatures changing, and maybe that affects all the drivers throughout because they wouldn't know any difference. So a 49 on the board for Kalkanen, and to be honest, not enough, I would say. Yhdeksän pistettä. Entryssä peräbetoni. Niin taisi joku sanoa, että niin se on kaikilla muillakin osunut. Onko se liukas tai mitä, mutta olisi pitänyt ottaa vähän varomaisemmin. No, seuraava veto vielä jäljellä. To go too far. Kalkanen is going to want to get this one done before we have any kind of rain falling on the circuit. Yeah, it's dark, but it's not raining yet, folks. I haven't seen any drops or any umbrellas yet, so here we go. It is going to be our next driver off the line. Ville Kalkanen fires into the first corner. You can tell Jack Shannon is saying that the temperature's dropping, losing a lot of grip on the surface. Could help some drivers, could hinder others, but it looks like Kalkanen's doing a good job so far as he gets through very wide here. Good line as he starts to fulfill those outer zones. He's just always hit the dirt, but he holds it together. Oh, it's a big snappy transition. He holds it into the wall. It's incredible. He's onto the wall. Looks like he went fast forward through that section. Unbelievable run. 70 is the cutoff, so he knew this had to be a 70 plus run at the moment to even think about staying close in top 32. There's a lot of zeros still out there. But for me, outside zone two wasn't really, you know, a standout moment. It failed really to completely fulfill it. And this is just me splitting hairs. See him on and off the breakaway, comes way close on the inside, transitions, almost hits the curb. And then that kind of puts him on a weird line here. He really struggles to get to outside zone four. After five, it was to six, but he's dropping wheels. This is not tidy. A 71. He scrapes himself into the show, Dave. And fingernails there. His fingernails into the top 32. But it's a very tentative run. Pönti. Entryn otin nyt varovaisemmin, että saa pisteet. Mut
siellähän nyt oli sit pitoa. Ekas vedossa ei ollut pitoa. Ei se nyt on muuta kuin meikäläisen vika. Mä vielä ehkä otan tätä hallin alasasti, kun mä tässä puhun. Niin, ja sinne Vaalamäki-osuudelle pieni droppi, mutta ei mikään iso. Siellä 31 mentiin, mutta kyllä siitä tulee laulukuoro, että siitä olisi pitänyt saada se 80 tänne. Siellä on aika monta nollaa vielä. On joo, kyllä ne ohi, ohi tulee. Se oli tämän päivän kunto siinä. Ainakaan ei tultu nostelemaan. No vittu paitsi kerran, ekan kurvi. Joo. Toki se olisi voinut mennä sitten pikkusen lujempaan, niin se olisi ollut seinässä koko paska. Ah! Niin kuin Ylläsjärven Jarkko lähetti viestin, että yrittää nauttia tästä, niin yritetään. Eikä tää nyt tiputtiamme Latviassakin, että sinänsä uutta on. Täällä oli mahdollisuudet paljon korkeammalle. Tänään ei lunastettu sitä, mitä pitäisi lunastaa. Sillä lailla. Moi, annoin nimmareita ja sä kaivat se kamera niin kuin nyt, kun tää varikko on tyhjä. Sun olisi pitänyt Juho kuvata äsken, kun täällä oli ihmisiä. No, se aikataulu nyt meni. Otat seuraavalla tauolla. Otan seuraavalla tauolla, kun on ihmisiä. Mä menen katsomaan nyt 3-2. Onko ollut kivaa? Oh, hyvä. Ei oo. Ei oo. Paljon kivempaa saa ajaa. Huhu on kiertänyt ympäri varikkoa monta päivää, että onko leiska paikalla. Ja... Oli mä jo eilenkin, mutta mä olin piilossa. Kyllä. Ihanaa, kun sä tulit kuvaamaan. Kumminkin. No lähin. Sitä itse asiassa porukka tuossa kysäsi jossain varikon ja kysyi, että koska oot viimeksi ollut turistina driftin kisoissa, niin tää on eka kerta. Ikinä. Niin. Sä oot kumminkin selostanut vuodesta 2000. Niin, no 8. Niin. Niin kauan kun driftingin on ajattu, niin mä oon ollut selostamassa. Joo. Niin, sitten mä laskin sen, että ehkä tää on se oikea tilanne tulla, kun historiallinen kisa Suomessa. Ja eikö mä vois silloin tulla turistiksi? Voit tullu. Et ensi kerralla sit katsotaan, jos käsittääkseni kumminkin ensi vuonnakin toivottavasti tää järjestää. Täällähän on hommat toiminut hienosti. On. Niin ensi vuodelle sit jotain mikään virallista. Tai ehkä tää sit, onko tää tämmönen, tää ehtii jutella. Olisiko tää semmonen perinne turistireissu vuodessa? Niin on tää silleen se, että nyt ehtii käydä ihmisten kanssa juttelemaan. Ei oo mihinkään kiire. Ei, se on kyllä totta. Kisapäivänä on aina. Kiitokset Nikolla ja Sebulla ja kaikille näille, niin mulla on niinku puitteet kunnossa, että mä saan liikkua missä mä haluan. Joo. Et on tehty mua ei helppo ajata. Niin, mun elämistä. Mut mä myös lupasin, että mä en aiheuta järjestyshäiriöitä. Joo. Toisin kuin. Meillä on sama. Joo, siis mä juon vaan dynamiitti. Joo, joo. Ne on nää järjestyshäiriöitä sit tossa vieressä. Kyllä. Pidä kiva. Yritetään, totta kai. Siinä Toni röökit. Noin. Kiitos. Anssi. Laitetaan tosta noin. Ole hyvä. Tussit alkaa kuolemaan, mutta ehkä me justiin pärjätään vielä. On vielä jotain viivaa tulee. On hyvin ihmisiä. Tätä porukkaa ihan tajuttomasti. Tää on hieno. Noi, ole hyvä. Joo. Nyt ne kiertää tuolta, ne menee ekana moikkaa Kalle Rovan perään ja sitten ne tulee tänne päin. Täällä riittää. Päivää. Kuinka se on mennyt? Oikein hyvin. Nyt joutu lähteä äkkiä tuolta pois. Me mennään tapaamaan D-Mekki Vice Presidentti. Ja näette seuraavaksi miksi. On, koska tää pitää tehdä nyt, koska mä halusin tän tehdä nyt juhannuksena. No. Ja koska auto meni rikki, niin tää pitää tehdä nyt, että kun on ottanut vasta 10 kaljaa. Ei, pari lonkeroa. Niin.
Mä en oo ottanut yhtään kaljaa. Noni. Tiiäks? No, no, vähän jännittää, mutta... Niin, muakin. Annatko mulle kenkä? Ei, hei. Okei, okei. No tässä on kaksi syytä, minkä takia sä oot siinä. Yksi syy on, että sä oot mun yksi parhaita kavereita. Kiitos. Ja toinen syy on, että mä tarvin sun apua ja koko Red Bull TV:n apua. Nyt puhutaan aika tiukoista hommista. Pamautanko mä kerralla? Anna tulla vaan. Ajattelin kosia Veeraa härmässä. Yes. Mä oon tätä miettinyt kauan. Ja mä oon aina sanonut, että mä en mene kihloihin ennen kuin me asutaan yhdessä. Se voi ottaa aikaa. Se ottaa liikaa aikaa, koska Veera on isällänsä töissä. En tiedä, mitäkä tätä videoa tullaan käyttämään joskus, mutta on isällänsä töissä ja mulla nyt on hommat Vaasassa, niin se menisi liian myöhään ja kuitenkin haluan... Se, tää on niinku, minkä takia mennä kihloihin, niin onhan, sehän on vähän sellainen hölmö. Niin, se on vähän turhaa, mutta on se ihan kiva. Se on silloin sun virallisesti avokki. Niin mä oon miettinyt, että... Niin, kyllä moni on niinku painostanut, enkä mä oon ajatellut niinku vielä vuosi sitten edes, että mä menen kihloihin. Mutta sitten mä ajattelin, että mikä sen parempi kuitenkaan tilaisuus olisi mennä kihloihin kuin tää. Koska tää koko homma on meille niin tärkeä niinku yhdessä. Onko tää jotenkin iso osa teitä? Tää on niinku iso osa meitä. Me pyöritään puoli vuotta täällä varikoilla, niin mun mielestä mikään ei voisi olla isompi paikka kuin tämä. Mm-hmm. Meillä on vaan ongelma. No. Mä haluaisin kosia niin, että... No siinä on se ongelma, että mun pitäisi ajaa eka 3-2. Joo, onnistuu. Onnistuu, se on ihan helppo, mutta meillä pitää olla myöskin plan B. Mut se pystytään kehittämään sitten perjantai-illan jälkeen, jos ei näin käy, mutta... Mut kyllä niinku 3-2, kun mä pääsen ja se sitten tulee se veto loppuun. Niin siinä mä sitten kosin. Mehän ei saada Veeraa siihen paikalle. Ei. Mutta me saadaan Veera varmastikin spotteripaikalle. Sinne missä sä oot siellä keskellä. Voitaisko me ottaa se sinne? Saadaan varmasti. Miten me saadaan Veera narrattua sinne? Ihan sillä vaan, että me myydään hänelle idea, että aina hän joutuu olemaan huonoissa paikoissa tai ei näe mun kisoja, koska joutuu olemaan myymässä fanituotteita, niin me saadaan ihan helposti se myytyä sillä. Tulis vähän kattelees mun kanssa. Niin, että nyt pääsee spotterin kanssa katsomaan. Silloin se ei aavistaisi mitään. Mm-hmm. Ei varmastikaan aavista, koska alku tästä ei tiedä kukaan muu sinä. Se on ihan fakta. Eikä tästä ei tule kukaan muu tietämään. Okei. Okay. Sittenhän meidän pitää miettiä, että mitäkäs toimii, että mä oon siellä radalla tai vaikka kiipeen kilpurin katolle ja polvistun. Mut sit mä mietin, että meillähän pitää olla sitten valmiina siellä spotteripaikalla jees ja nouta olot. Siis pakkohan se on niitä. Koska ei me saada millään meitä yhteen. Niin kuin saadaan me yhteen varmaan, tai toivottavasti saadaan yhteen. Radio. Mutta mun mielestä, jos me myydään tää niin, että me saadaan järjestää tähän mukaan ja Red Bull TV mukaan. Mm-hmm. Ja sitten me vaan tehdään sellainen jees ja no-taulu sinne valmiiksi, joka on vaan jossain nurkassa. Mm-hmm. Ja silloin, kun tulee se tilaisuus, niin saa ojennan ne sitten Veeralle. No. Eihän me tähän tarvita kyllä kuin jees-taulu tietenkään, mutta... Mutta kyllä se pitää olla molemmat taulut. Vai riittääkö se, että se juoksee pako? Ja kiitos, kun oot siinä. Ja mukana. Mä tykkään olla. Kiitos kun sain olla. Kiitos. First of all, congratulations. Yes, thanks. Thanks. So, yes, we can do it. Yeah. After top 16 presentation, when all the cars will be here. Yeah. But because the idea is that we stop the cars. Yeah. Then we play the Atom. Yeah. Like Finn's Atom. Yeah. Then David will make some interviews. Yeah. With the drivers, how are you, how will feel, blah, blah, blah. Yeah. At the end, he will say, yeah,
wait because we have something special. Yeah, all right. Then they will give you a mic. Yeah. And you can finish. Yeah, all right. Talk. That's great. But you have to bring your fiance here. Yeah, somewhere. I do that. She will be, but there. You want her to be on the grandstand or you want her to be here? I think I must take him some grandstand. Because then she will think something going on. Because he's not media person. Okay, why I come here? Yeah. But, okay. But then you show like figure, I don't know, it's your idea. We have yes and no plate. Okay. We have to do that. So you have some plan for it? Yeah. So we will give you like 2-3 minutes to do it. And all right. Thanks a lot. Let's do it. Yes, we do that. Jaha, pitääkö meidän ruveta tekemään Lasse-kortteja? Näitä Lasse. Meinaa menee aivan järjettömästi. Tunnin siitä lähtee. Lisätäänkö siihen mekaanikko, päämekaanikko vai mikä titteli? Kyllä. Niitä menee ihan. Menee, kyllä näitä on nyt mennyt. Ja niin kuin Villelle kiville. Villelle ei mulle 5 sentin nipuja. Niitä on enää 10 jäljellä, ei niinkään paljon. Ei 5. Joo, meitä on 10 minuuttia kumminkin oot tässä ollut. No ehkä. Joo. Hätinä. Ei kerry palamaan vielä tässä auringossa. Joo, et. No vähän. Meillä on housutkin jalassa. Kyllä. Jätkä toi oikein grillaa vai polttaa, kumminko päin? Tää on liekillä grillattua, tämä on PK-hommia. Siinä on oikein asentaja Anssi, siinä. Grillaamaan. No, hyvä se sieltä kameran takaa uudella, tuu grillaamaan niin. Vaan. Me tiedetään justi, että sä syöt näitä enemmän kuin me kumminkin. Ei saa kokeilla. No niin. Älä polta niitä! Kato nyt, tällä on liekillä grillaamista, mitä te oikein puhuu? Hyvä, se on tuolla hoitelija, kun toiset hoitaa ennen paniikkitilanteen pois. No ja sit luovutetaan. Ihme mies. Oletko hoitanut ne ranskalaiset niinku sun piti? On! No niin! Jaha. Täällä on meininkiä. Täällä on. Täällä on meininkiä. Voinko mä muuta sanoa? Et sä oikein voi. Se nähdään aivan kohta. Kyllä. On meillä porukkaa täällä. Lähtee sieltä A-katsomosta Aalto. Näyttäkää live, miltä se näyttää. Siitä lähtee! B-katsomo. Kuuluuko B-katsomossa? Yes. Annetaan mennä sinne VIPin puolelle. Mut hyvät ihmiset! Kiitos järjestäjille, kiitos sairaasti teille kaikille faneille, ketä olette tullut tänne. Mun seuraava homma oli tarkoitus tehdä top 3 kakkosessa, mutta ikävä kyllä aina ei pääse sinne minne haluaa. Mut muistakaa sen verran, driftingi on driftingiä. Tää on kilpailua, tää on meidän harrastus. Ihmiset, jotka on teidän taustalla,
niin tiimit, niin puolisot, kuin kaikki fanit. Mäkäinen olisi tässä tilanteessa ilman yhtä ihmistä. Tutustuttiin vuonna 2018. Ja mä en isompaa paikkaa näe, missä mä voisin tän tehdä. Veera, jatketaanko luisua tulevaisuudessa? Me. Jaha. No me käymme. Mut sä maksoit. Niin. Oli tekana kortti. Ilta alkaa olla loppu. Tai on vielä loppu. Ilta alkaa. Ei, tästä ilta on vasta nuori. Niin lähdetään nousuun. Juoksi kahvia? Vai teet? Oli pikku hapot. Joo. Joo. Mutta virallinen osuus alkaa olla tässä. Oh. On. Olihan tässä vähän muutakin kuin virallista. Sä kävit kuvaamassa ja mäkin yritin. Joo. Yritimme. Siis tää oli voitto, vaikka oli. Ei oo voitto. Tää on siinä. Ainakin 85 saatiin tästä. Joo. Sanokaa nyt jotain. Ne jälkeen on noin pitun hiljaa. Joo. Joo. Jes. Pitu jees. Mun on vaikea osallistua tää keskustelu. Saatimme 85 ainakin tästä viikonlopusta. Joo. Joo. Ai ysi. Saatiin kumminkin Lassa sut herkistymään. Tää oli ihan nappia tää viikonloppu. No, siis korjaan. Me ei saatu, vaan Ville sai Lassen herkistymään. Kyllä. Saat käyttää sitä kohtaa videomateriaalista. Onko se video? On. No. On, mä kävin kuvaamassa. Hyvä. Tämä. Jaha. Tiedätkö mitä? Ostamme sä varassa, koska nyt on tuli. Tämä oli meillä vähän yllättäen, me ei oikein tiedetty tästä. Miten niin? Mutta edes jotain piti Eleenä saada teille ja sä oot tottunut näitä avaamaan, jotain ja korkkaa. Mistä sä oot löytänyt alkoholitonta? Painakaa menemään! Älä nyt siihen paneudu. Tää on teille rakkaat ystävät. Kiitos. Kiitos. Siis me ei kuultu tuota, mutta nyt mä kuulin jälkeenpäin. Hyvä meidän. Tosiaan ihan hyvä. Mä en ollut hirveesti siellä podiumilla viime aikoina. Pitääkö tätä vaan? On se joku kierrekortti. Hei, saisko pi... Niin mitä? Siellä on, olitteko se sekapuoli? Ota siitä, on hyvä, eikä mene päähän. Mistä te olette tämän löytänyt? Alkosta, kun joku haki? Ei, me haettiin hotellitravintolasta. Lämpää ulos. Anna sieltä Anopille. Kiitos. Niillä on vähän näitä niin kuin vanhojakin lopuksi.
Jaha. Mä oon tuota kaukaa asti oottanut, mä pääsen tapaamaan sua. Niin. Hei, kiitos paljon. Otaks kaljaa? Hyvä. Tarjotaan yhteistyökumppanille vähän kaljaa. Vaimo. Hän haluaa kaljaa. Kyllä. On ihmisiä paljon. On huimasti jengi kyllä koko ajan tässä. Kyllä. Niin joo, mä olin kertoa tarina. Kyllä mä voin kertoa tämän kameralle. Fermi Janne, moni tuntee rallista, niin kävi tuossa äsken pyörähtäessä kiittämässä ja halailemassa. Ja mä kysyin, että mitä oot mieltä, niin Janne tuumasi ihan suoraan, että kyllä ralli on ihan turha laji. Tässä ei ollut yhtään mitä Janne, terveiset. Se on kova statementi rallimieheltä. Se on kyllä, Janne on driftingimiehiä. Se on ihan viimeisen päälle, se kuuntelee kästit ja kaikkia. Tulee kolmoskaudelle Janne vieraksi. Sovittu on. Kyllä. Mä käyn hakemaan sinne vähän kaljaa tosta. No niin. Nyt on vähän hiljaisempi hetki. No. Ai no. Mä tulin tuolta piiloon vähäksi. Hei, kiitos kaikille, ketä seurasi. Kiitos OLP-tuotanto Antti Oksa, joka mahdollisti tämän reissu. Kiitos kaikki yhteistyökumppanit ja tiimi ja fanit. Huikea tarina. Tää tulee olemaan ensi vuonnakin kova setti. Kiitos kaikille, kun seurasitte, ja ei muuta kuin mikä verkkokauppa.